Ota. Lukija, jolla on pelottavat silmät. Ja lapras. Lukija ei kerrakseni ole näin iso, mutta siihen ei kiinnitetä nyt huomiota. Jenne. Sarpeero, joka ei paljon poikkea siitä alkuperäisestä muodostaan, paitsi silmän koon perusteella. Ja Persian, joka näyttää ihan puumalta. Sitä. Realistista! Holy shit! Ei ole saini, mutta se on pitsi. Sekä tietenkin realismi voi olla... Sitä. Eiks ne oo niin hellyttäviä? Söpöä yhä edelleenkin. On ihan uskomattoman söpöä. Ja söpöä vieläkin. Siinä on Kipon ja Ivi. Ja tietysti söpöä. Siinä on Natu ja siinä on... On soi Vulpix. On se Vulpix. Oi että. Logiikka! Metsä on maailman vahvin Pokemon. Älä huolissa, ei voi lähteä luolasta pois, koska joku on siinä tiellä. Mitä? What? Logiikka. Tuo yli-ihmisten termi, jota Pokemon maailmassa tuskin tunnetaan. Wikipediassa lainaus. Viitataan täsmälliseen symboliseen tekniikkaan tai menetelmään, jolla voidaan tutkia argumentin deduktiivista pätevyyttä tai deduktiivisesti pätevien argumenttien muotoja, joko yleisesti tai tarkoittaa tiettyä logiikan järjestelmää. Tajusko joku tuossa jotain? Onko Pokemonissa logiikkaa? Idea, maailma, ihmiset, Pokemonit, periaatteet, käytännöt, kokonaisuus, käydään kaikki erikseen läpi. Ensimmäisenä idea. Perusideana kerran maailmaa ja pyydystää Pokemonia, joita koulutetaan, kasvatetaan ja tai tutkitaan. Ja myös tavalliseen ammattiin voi ryhtyä, siellä on kauppiaan työtä, siellä on jotain professorin työtä, siellä on mitä vaan työtä, mitä oikeastakin maailmassa löytyy. Ja Pokemonit on normaali asia Pokemon-maailman ihmisille, eli Pokemon-maailmassa Pokemonit on korvanneet niin kuin ihmismaailman eläimet. Se on loogista. Ymmärtääkseni. Eli Pokemonin idea on sinänsä looginen. Mitä? Tuohon ne niinku normaalit eläimet, siellä on myös normaaleja eläimiä. En mä oo koskaan nähnyt itse. Se syö kalaa joskus. Muun muassa kaloja. Ei pelkkiä matikarpeita. Eikö se ollut lehmiä myös? Joo, oli. Ja lintuja. Mä en itse asiassa ole nähnyt, mutta mä oon jostain lukenut, että siis näin on tapahtunut, että Pokemonit on korvannut. Anime. Niin. Anime on vähän laimee. Anime on vähän lei. Maailma. Pokemonin maailmassa on alueita, ne on mahdollisesti mantereita, monta erilaista, ja eri alueilla on omat Pokemonit, on erilaisia ihmisryhmiä, et se ei ole niinku yhtä suurta hittiyhteisöä. Eli periaatteessa se on ihan samanlainen kuin merinkin maailma, meillä on eri mantereita, meillä on eri eläimiä, ja meillä on erilaisia ihmisryhmiä, meillä on erilaisia uskontoja. Se on loogista, mielestäni. Ihmiset, kuten äsken sanoin, siellä on erilaisia ihmisryhmiä ja siellä on myös erilaisia ihmisiä. Ja ihmiset käy töissä ja elää jotenkuten niin kuin mekin. Ja Pokemonin rooli on lukuun ottamatta, vaikka tässäkin maailmassa harrastetaan muun muassa kukko- ja koiratappeluita, mutta ne ei ole niin yleisiä. Se on loogista. Kyllä yhä jälleenkin pysytään siellä logiikan puolella. Itse Pokemonit, Pokemon maailman eläimiä. No, Pokemon ja eläin, en tiedä onko sama asia, mutta voisi periaatteessa olla. Alunperin elävät luonnossa ja ne elää siellä omaa rauhallista elämäänsä, rauhallista kyljenalaista. Toisinaan toimivat apulaisena ihmisille, oli kyse sitten kotiaskareista tai lemmikivirasta tai taistelemisesta, niin kuin meilläkin eläimet tekee, niin ne voi olla hevoset antaa meidän ratsastaa ja lehmät tuottaa meidän maitoa ja kissa ja koiria pidetään lemmikkeinä ja no, kuten äsken sanoin, niin ne koira- ja kukkatappelut ei ole niin hirveän yleisiä, mutta kyllä nekin tappelee keskenään. Kyllä se sanotaan on loogista. Eli, joo. Periaatteet ja käytännöt. Pyydystä Pokemon, kouluta sitä, ottele vähän lisää, ottele, pääse liikaan, mitä sitten, en tiedä. Profit!
Näin se logiikka toimii, näin se periaatteet ja käytännöt menee siellä Pokemon-maailmassa. Kyllä se on loogista! Kaikki on loogista! Kaikki on loogista Pokemonissa, ei kyseenalaistettu. Mutta! Kaikkihan pitävät vilkun viilauksessa. Joten, viilataanko sanan vilkkua? Ask Edson. You know when Ash Ketchum turns his head around, shit's about to go down. No, fakta. Kuten tuli alussa selville, niin Ash on 10-vuotias, kun hän lähtee sieltä kotoaan, tai kun hän potkitaan sieltä ulkoa, ainakin me ulos sieltä kotoaan jälkeen. Ja nyt on menossa 8. vai 7. vai mikä sinne päin tää? 9. 14. No jotain sinne päin, on menossa Leffa ja 9 kautta. 14. Niitä on 14. 14 leffa ja 9 kautta. Viimeisen kun katsoin. Niitä on 14. Okei, no jotain sinne päin. Kumminkin. Keskivertoisesti ehkä noin yli 10 näköjään. Niin onko S vanhentunut päivääkään niiden sisämenten aikana? Oikeesti, niin ei se ole viettänyt synttäreitä missään vaiheessa. Onko se vielä 10-vuotias? Koska siis lähinnä vaikin ekosia, kun sanottiin, että se on 10 vieläkin. Niin, koska... Voi hemmetti. Pokemonit. Mä en ole mikään biologian asiantuntija, mutta onko täällä joku semmonen, joka pystyy sanomaan, että onko tossa niinku hirveästi järkeä, että luut ja tollaset niinku kasvien nää... Kasvien sisältöelimet, en mä tiedä sitä sanoa. Juuret, niin että ne elää tuolla niin kuin yhdessä. Onko se täysin loogista? Mä en tiedä. Mitä? Kympi asia. Mikä on asiantuntija, mutta mä sanoisin, että ei ihan vaan sen takia, että kuitenkin kasvien juuret ja sitten varsinaiset niin kehonosat, kuten esim. Lihakset, tämä on ihan vaan tällainen niin kuin pienellä oppimäärä sanottu, mutta jos mä oon yhtään niin kuin ollut nukkumatta biologian tulella, niin mä sanoisin, että tarvitsee hiukan erilaista ravintoainetta. Kasvit tai niin kuin... Solin taakse ei muuten kuulu tuosta yhtään mitään. Käyttäkää sitä toista mikkiä. Tätä vaikka. Eva sanoi sen takana toinen. Okay. Ei vaan silleen, että toi, silloin jos joku kysyy, niin saa. Oh, okei. Okay. No. Katoit sun päälle. Niin, mä vähän itsekin ajattelin, että ei niin kuin kasvit tuskin saa luusta niin kuin hirveästi tarvitsemiaan aineita. Kyllähän se teoriassa on mahdollista. Kyllä toi teoreettisesti toi voisi. Koska siis kyllä niin kuin... Niin, no, mutta siis kyllähän niin kuin, että veressä on sokereita ja periaatteessa niin kuin... Mut kun mä kiinnittyy luihin. Imeeksinä tai luuydinestettä. Niin, luuytimessa on niinku kaikkea mahdollista. Siellä on vähän kaikkea. Niin. No, mennään eteenpäin. On olemassa kyky nimeltä Intimidate. Lowers opponents attack by making a fearsome impression and to give the encounter rate of wild Pokemon at lower rates. Eli, no, yksinkertaisesti pelottaa vastustajaa siinä mielessä, että niin kun olisi vähän heikommat hyökkäykset. Ja tämä efekti tulee esiin niin kun huomattavan koon ja fyysisen voiman avulla, kuten kierrätysilta. Tai no, mun mielestä tämä näyttää aika homolta. Tai tota, niin, että tässä sanotaan, että mennä sen pyöränsä, eli niin kun uhkaava ulkomuoto. Mutta poikkeuksia toki on. Millä perusteella sitä reiviä on pelottava? Noi, tossa on valmis, menee pakoon. Mafialintu. On sitä mafialintu. No se kuuluu mafiaan, se on sitten se aiheuttaja siinä. Okei, okay, seuraava. Shinxin Intimidate puolittaa Tyranitarin hyökkäyksen. Miten on mahdollista tommonen söpö pieni Sparkle Cat ottaa tollasta hirviötä, joka oikeesti voi niinku murskata vuoria? Se on niin ihana, että se pelottaa. Okei. Okay. Mut kun se on Intimidate. No joo.
Pokemonin logiikka. Diplava on lohikäärmetyyppiä. Charizard ei ole. Millä perusteella Charizard ei ole lohikäärmetyyppiä? Millä perusteella Diplava ensinnäkin on? Alkuperäispelissä ei ollut noita, mitä levikeitä vastaan vietettiin. Charizard ei voinut olla tuli lentävää lohikäärme samaan aikaan. No niin, mutta eikä se vieläkään ole mahdollista. Jos olet nykyisessä generaatiossa, niin toi Dragon Fire, jolla olisi levikeitä. Joo. Selgon on lohikäärmetyyppiä, Gyarados ei ole lohikäärmetyyppiä. Oli se yhdessä vaiheessa. Olisi mun mielestä yhdessä vaiheessa. Okei, no ei enää. Not anymore! Selgon on Steel Dragon, Gyarados on tietääkseni Flying Water. En ymmärrä miksi se on lentävä, miten se lentää. What? Alakazam, psyykkityypin Pokemon. Sen älykkyysosamäärä on arvioitu olevan noin 5000 paikkeilla, verrattuna esimerkiksi Stephen Kingin. Otetaan huomioon, että älykkyysosamäärä ei oikeasti mene yli 200, koska miten se mekanismi toimii. Pokemonin maailmassa menee. Älykkyysosamäärä arvioitu olevan noin 5000, joka on siis ihan hetin älykäs. Ja vähän enemmänkin kuin sitä. Ja sitten sillä on tehty testejä, että kun mihin kaikkea se pystyy. No se on pystynyt ratkaisemaan 7 minuutissa tuommoisen Advanced Rubikin kuution, joka on aina nopeeta, kai. En ole koskaan itse testannut. Voittaa CH35XRT:n Shockissa 18 vuorolla, mutta Alakazam ei voi jostain syystä oppia 5. muuvia. Miten? Ei hyvää päivää. Ja sitten jos mennään siinä mielessä loogisuuden puolelle, että mietitään näitä 6 Pokemonia tässä ensin. Mietitään, että kuinka pahassa kusessa me oltais, jos nämä Pokemonit olisi niinku oikeita. Siinä on ensimmäisenä Ponyta. Ponytan kaviot on 10 kertaa timanttia kovempaa. Ja se pystyy hetkessä tallomaan liittoon ihan mitä se vaan haluaa. Sit saa sokeran sun varpaalles. Outs! Tyranitar, kun se suuttuu, se menee niin kun, se alkaa rakeni ihan hirveesti ja sit se pystyy niin kun tasoittamaan vuoria maan tasalle. Sit se odotetaan piirtää karttoja uusiksi, kun Tyranitar on vienut. Chansi, no se nyt ei ole mikään semmonen pelottava, mutta se on silleen niin kun vähän outo, koska kyllä se kulkee aina varovasti eteenpäin, ettei toi sen munapussissa oleva muna hajoisi. Mutta silti se pystyy liikkumaan valoa nopeammin. What? Tota Gyarados, no sekin on semmonen hirveä rakettaja. Kun se alkaa rakeamaan, se pystyy tuhoamaan kokonaisia kaupunkeja. Taas joudutaan viettään kattoja uudeksi. Alakazam, mitähän mulla oli siitä sanottavaa? Paitsi se, että se on oikeasti niin hennetin älykäs, sillä on se 5000 niin kuin AO, niin eikö se vaan oikeasti pysty laittamaan ihmiset tekemään ihan mitä se vaan itse haluaa? Sitten se niin kuin saa idean, että kaikkien ihmisten pitäisi kuolla. Dragonite on älykkyydeltään suurin piirtein samaa tasoa kuin ihmiset. Eli siinä on meidän seuraava kilpaileva laji. Vähän lisää. Metagross. Sillä on tietääkseni 4 taivot. Ja ne kaikki 4 taivot yhdessä on älykkäämpiä kuin supertietokone. Eli aika pirun älykäs. Mä mietin, että miksi sä pettelee ihmisiä, kun se on ihmisiä älykkäämpi. Salamence. Pystyy tuhoamaan mitä tahansa kynsiensä ja tulen avulla. No sen pientän saakelin nökkö kynsiensä avulla pystyy oikeesti tuhoamaan mitä vaan, niinku en mä ymmärrä. Sitten Slowking, se oli muistaakseni semmonen, että kun toi sun päässä on toi kruunu, joka on jokin, se on kai joku Shellder, vaikka se näytä Shellderilta, mutta jos sä lukee, että se on Shellder, niin se sanotaan, että kun se on purrut sen päätä, niin se sai semmoisen älykkyyden, että se on niinku huippututkijoiden tasolla se sen älykkyys.
Eli suurin osa Pokemonista on älykkäämpiä kuin ihmiset. Ja silti niin kuin ihmiset on silti semmoisia niin superioreja niin Pokemoneihin verrattuna. Mä en ymmärrä tätä.